Pimeän aika eli kaamosaika, jolloin aurinko ei nouse osassa maatamme lainkaan, rassaa monen mieltä. Valon vähennyttyä moni tuntee olonsa väsyneeksi hyvinkin nukutun yön jälkeen. Mieli on alavireinen eikä jaksa ryhtyä tuumasta toimeen. Joillakin myös ruokahalu lisääntyy, mikä saattaa aiheuttaa talviaikaista painonnousua. Jopa 40% suomalaisista kärsii jonkinlaisista kaamosajan oireista. Ihmislaji on kehittynyt paljon lähempänä päivän tasaajaa kuin missä me nyt asutaan. Ja ihmiset muutti vasta 10 000 vuotta sitten Suomeen näin kauas pohjoiseen ja ei ole vielä evoluution myötä sopeutunut täysin ympäristöön, jossa talvisin on näin vähän valoa. Ja se valon puute aiheuttaa erilaisia oireita talvella, joita kutsutaan kaamosoireiksi. Moni on saanut avun kirkasvalolampusta. Jotkut ovat kokeilleet myös parisen vuotta sitten markkinoille tulleita kirkasvalokorvakuulokkeita. Kirkasvalolamppu ja kirkasvalokuuloke on monessa mielessä hyvin samantapaisia tuotteita. Kumpikin perustuu kirkasvaloon ja kummankin vaikutus ihmiseen on hyvin samankaltainen. Tärkeimmät erot on varmasti siinä, että kirkasvalokuulokkeen päivittäinen käyttötarve on 12 minuuttia, kun kirkasvalolampulla se on jopa tunti päivässä. Eli tämä korvan kautta valon toimittaminen perille tuntuu olevan sillä tavalla tehokkaampi reitti. Tämän valkean kirkasvalokuulokkeen yksi suunnitteluperiaate on ollut se, että tehdään siitä niin yksinkertainen kuin mahdollista. Ja siinä on 2 korvanappia, jotka universaalisti ympäri maailman ihmiset nykyään ymmärtää, mihin korvanapit laitetaan. Ne menee korvaan ja sitten siinä on 1 nappi. Ja 1-vuotias lapsikin haluaisi kokeilla, mitä tapahtuu, jos painan tuosta. Ja silloin nämä valot syttyy. Napit laitetaan korviin ja 12 minuutin kuluttua laite sammuttaa itsensä. Suurimmalle osalle ihmisiä aamulla suunnilleen ensimmäisen valveillaolotunnin aikana tai varhaisen aamupäivän aikana on kaikkein paras aika. Jos se ei toimi, niin silloin suositellaan, että kokeilemaan iltapäivää seuraavaksi. Mutta melkein kaikilla se aamu on paras aika. Ajatus siitä, että valo menee kallon läpi aivoihin asti, tuntuu uskomattomalta, mutta itse asiassa on tiedetty jo 50-60-luvulta asti. Viimeisen 50 vuoden aikana vaan ei ole ajateltu, että se olisi millään tavalla merkittävä tieto. Nyt vasta ihan viime vuosien aikana on sit tutkittu, että mitä se merkitsee ihmisen hyvinvoinnin kannalta, mutta tämä kallon kyky läpäistä valoa tai valon kyky mennä kallon läpi on ollut tiedossa jo pitkään. Kirkasvalokuulokkeet ovat herättäneet tähänastisen elinkaarensa aikana paljon keskustelua. Niiden vaikutuksista on tehty useita tutkimuksia. Valkea kirkasvalokuuloketta on tutkittu viimeisen 5 vuoden aikana ihan siitä ensimmäisestä pilottiprojektista, jonka nämä yhtiön perustajat tekivät kaamosmasentuneilla potilailla niin, että tähän mennessä on tehty 2 kaamosmasennukseen keskittynyttä kliinistä potilastutkimusta yhteensä 102 potilaalla. Mutta sen lisäksi on tehty sitten noin 50 potilaalla magneettikuva-tutkimuksia placebo-kontrolloidusti laboratorioympäristössä ja sitten yhteensä 4 eri placebo-kontrolloidussa tutkimuksessa senkin jälkeen yli 200 potilaalla. Et yhteensä tähän mennessä on 423 potilasta ollut mukana erilaisissa valkeakirkasvalokokeissa. Uskon, että korvavalo on turvallinen käyttää ja valkea on myös saanut lääkelaitehyväksynnän, joka edellyttää sitä, että se on kliinisten kokeiden perusteella turvallinen käyttää. Valo on ihmiselle ja ihmisen elinympäristössä luonnollinen elementti ja sillä tavalla ei vieras aine, ei vierasvaikuttava aine ihmiselle muutenkin. Ja se on todettu, että sen mahdolliset sivuvaikutukset on tyypillisiä muillekin kirkasvalohoitomuodoille. Pieni osa käyttäjistä kokee ohimenevää päänsärkyä tai joillain tulee häiriöitä unirytmiin. Ja nämä molemmat on mahdollista suurimmalla osalla niitä kohtaavista niin välttää sitten vielä hoitoasetuksia muuttamalla hieman lyhyempi aika tai hieman eri aikaan päivästä. Palaute valkeasta asiakkailta on ollut, uskallan sanoa,
pelkästään positiivista. Ihmiset, jotka käyttää valkeata ja heitä on jo yli 40 000, niin saavat tästä helpotuksen niihin kaamosoireisiinsa. Pieni osa palautteesta koskee myös muuta kuin kaamosmasennusta ja sen lievittämistä. Esimerkiksi paljon matkustavat asiakkaat on kertoneet, että heillä on vähemmän aikaerorasituksen oireita. Ahdistuksen jotkut ovat kokeneet myös helpottavan, jos ovat kärsineet siitä. Ja tämä palaute on sitten johtanut meitä tutkimusten pariin, jotka jo sit on laajempia kuin pelkästään kaamosmasennus ja kaamosoireilu.